Savon ammattiopistossa mennään vauhdilla kohti uusia oppimisympäristöjä. Uusia oppimisympäristöjä on rakenteilla kuntayhtymän kaikilla kampuksilla ja ne ovat kaikki hiukan eri vaiheessa. Tavoitteena on luoda modernit oppimisympäristöt, jotka palvelevat oppimista entistäkin paremmin ja vastaavat tulevaisuuden pedagogisiin haasteisiin. Kaikkia tiloja, kuten ravintoloita, kahviloita, aulatiloja ja niin edelleen, on voitava käyttää oppimistiloina, ja tämä on huomioitava tilojen varustelussa ja kalustuksessa. Savon ammattiopiston kampuksille rakentuvat oppimisympäristöt ovat luonteeltaan muuntojoustavia, avoimia ja yhteistoiminnallisia. Pedagogisten näkökulmien lisäksi tilojen on oltava luonnollisesti turvallisia ja terveellisiä, ja kaikki uudet tilat rakennetaankin joutsenmerkkikriteereiden mukaisesti. Varkaudessa Savon koulutuskuntayhtymä ylläpitää kahta oppilaitosta, Savon ammattiopistoa ja Varkauden lukiota. Nyt parhaillaan täällä Varkaudessa käynnissä oleva kampushanke yhdistää nämä molemmat toiminnot luontevasti samalle tontille ja samaan katon alle. Sijainniltaan tämä Varkauden kampus on loistava siinä mielessä, että tänne on helppo tulla eri puolilta kaupunkia ja viereisellä tontilla sijaitsee Savonia ammattikorkeakoulun kampus, joten yhteistyö on luontevaa myös ammattikorkeakoulun kanssa. Uudet tilat täällä Varkaudessa toteutetaan muuntojoustaviksi siten, että yhteistoiminta ammatillisen koulutuksen koulutusalojen ja lukiotoiminnan välillä on mahdollisimman joustavaa. Tämä rakennushanke täällä Varkaudessa valmistuu vuoden 2019 loppuun mennessä ja tilat otetaan käyttöön vuoden 2020 alussa. Kaikki rakennusvaiheet saadaan päätökseen vuoden 2020 syksyllä. Iisalmen kampuksen moderni oppimisympäristö on viimeistelyä ja kalustusta vaille valmis otettavaksi käyttöön. Savon ammattiopiston tilat tulevat suoraan yhteyteen Ylä-Savon ammattiopiston tilojen kanssa. Tänne muodostuukin todellinen yhteiskampus ja syyslukukauden 2019 alusta samasta pääovesta asteleekin arjen askareisiin kahden oppilaitoksen opiskelijat ja henkilökunta. Toiminnassa tullaan käyttämään paljon yhteiskäyttöisiä oppimistiloja ja muun muassa lounasravintola on molempien oppilaitosten yhteiskäytössä. Tämänkaltainen kahden koulutuksen järjestäjän yhteiskampus on uutta koko valtakunnankin tasolla tarkasteltu. Toivolan kampukselle on muutaman viime vuoden aikana rakennettu uusia oppimisympäristöjä vaiheittain. Viimeisin rakennusvaihe, päärakennus, otettiin käyttöön vuonna 2017. Seuraavaksi täällä Toivolan kampuksella on vuorossa täällä jo olevien toimintojen sekä tänne sijoittuvien uusien toimintojen sijoittumisjärjestelyt siten, että uudet oppimistilat saadaan mahdollisimman tehokkaasti käyttöön. Toivolan kampukselle on suunnitteilla vielä yhden uudisrakennuksen toteutus tukemaan näitä edellä mainittuja toimintoja. Tämä toteutus on tarkoitus olla valmis vuoden 2021 aikana. Kuopiossa Savon koulutuskuntayhtymä on siirtymässä tulevina vuosina Savilahden uudelle kampusalueelle. Samalla kampusalueella toimii jatkossa Savon ammattiopiston lisäksi kiinteässä yhteydessä Savonia ammattikorkeakoulu, Itä-Suomen yliopisto sekä Teknopoliksen tiloissa toimivien yritysten osaamiskeskittymä. Olemme nyt tontilla, johon aikanaan rakentuu Savon ammattiopiston kampuksen rakennusosio.
Varsinaisiin rakennustöihin päästään syyskuussa 2019 tonttialueen puustonraivauksella ja maarakennustöiden aloittamisella. Rakennusten runkotyöt aloitetaan keväällä 2020. Tilojen arkkitehtisuunnittelu ja tekninen suunnittelu on parhaillaan käynnissä. Toiminnallista suunnittelua on toteutettu ja toteutetaan projektin edetessä yhdessä henkilöstön kanssa pidettävissä lukuisissa työpajoissa. Savon ammattiopiston toiminta siirtyy Savilahden kampukselle vaiheittain vuosien 2020-2023 aikana.